Varmaan. Varmaan. Tää on näin helppoa kiivetä vaan seinää pitkin. Mennäänkö liiani touhuiks? Tää on vähän vauhtia. Saanko kiinni tosta? Helppo. Toi tippu. Haluat, että teen mitä? Menen tänne. Tossa on liiani. Otetaan vähän vielä vauhti. Onko ollut aika hurjaa meno? Voin sanoa, että jäi itsellä tekemättä. Todellakaan lähtis kikkaille. Aha, tässä täällä on. Pakollinen aaremesta. Älä nyt viitte, ettei mukaan ole. Tsekataas tuo ovi. Päästäisikö me tosta eteenpäin? Okei, me päästäis siitä eteenpäin. Rupesin kattelee, että mitä chatissa tapahtuu. Chatti elää siellä omaa elämää. Mennäs puhelinkarat. Ajattelikin, että mitä siellä oikein kohtaan kirjoittaa. Mä en osaa enää puhua. Mennäs puhekykykarat. Eikö mukaan aaretta? Ei sitten. Ha? Mistä mä pääsen eteenpäin? Onko ikkunasta ulos? Kyllä. Ilmeisesti mä taidan jotain muistaa kuitenkin. Noni, let's go! Vähän alemmas. Jep. Vähän samanlaisessa meiningeissä oltiin. Hetkone, takasi. Ihan kuin ois kimaltanut. Pääs mä ylöspäin. Kartsa 94, kiitos seurauksesta. Tervetuloa tahkuumisten pariin. Meillä on täällä huima Uncharted selkkailu alkutekijöissä. Mä pelataan kaikki läpi. Ja sitten äkkiä sortuu. Okei, sä sait siitä vieläkin. Oli vähän epämääräisen näköinen. Saakeli. Okei, nyt tarvii olla nopea. Onneksi tää jaksaa. Voin sanoa, että... Okei. Mä olisin tippunut jo ajat sitten alas. Heti ensimmäisessä hypyssä. Suoraan kuolemaani. Neito on erilainen tyyppi se. Pakko mennä kattoo ulos. Voisin miettiä, että saisiko tosta hyvän kuvan, mutta ehkä me ei nyt siitä yritetä ottaa mitään kuvia. Lisää. Varasto täytyy. Mikä? Hetkonen. Pistooli vai konepistooli? Mihin se meni se konepistooli? Eikö mä saa sitä enää? Hukasko se tonne seinän sisään jotenkin? Please don't. No ehkä mä saan ehkä myöhemmin vielä. Mahkun löytää semmonen. Tämä on kyllä loistava pelisarja. Oli se leffakin ihan mielenkiintoinen. Joo, mä kans puhuin siitä leffasta yhdessä kohtaa. Tossa kun nauhoiteltiin aikaisempia jaksoja, mutta En kyllä muista. Se pitäisi melkein katsoa uudestaan. Se leffa. Ei! Okei, sain ainakin ton otettua tuollaan hiljaisesti. Tai no, hiljaisesti, mutta kuristamalla. Rauha. Ai saakeli, kuka muuhun osuu? Mut on pakko ottaa nää hitit pois. Oi saasta. Kaverit heittää hemmet. Saako tästä ammuttua ketä?
Tuossa on ihan niin kuin näkyy solava ukko, mutta mä en usko, että mä osun siihen täältä. Mihin tätä nyt jäi? Missä te oot siellä, että meni yksi? Oliks tos ylhäälläkin sit joku vai? Joku meinaa osuu mua tosi tehokkaasti. Tää on tosi ikävä tilanne. Tosi ikävä tilanne, jätkät. Eiks me voida puhua tästä? Oho, ammuin polve. Varmaan kävelet sen jälkeen, kun ammuin tuo polve. Ylhäältä tulee jostain luoti. Tosta noin. Come on. Noin, hyvä. Älä mennyt pihkää piiloon, tulee näkyviin sieltä. Kuka siellä? Ihan kun joku olisi ruvennut ampua niitä vastaan. Joku muukin kuin minä. Mitä hittoa tapahtuu? Musiikit loppu. Mä ajattelin, että tappoksi on jotenkin itsensä, mutta ei sentään. Nyt mä olen kyllä huonossa paikassa. Toi olisi tärkeää saada pois tuolta. Tätä kätisyys oli taas vaihtunut. Come on. Yes, hyvä. Oi peres. Irti siitä seinästä. Älä nyt mene sinne. Saakeli tätä ohjattavuutta. Mitä tää kätisyys taas on tämmönen? Niin kuin mä oon vähän niinku... Mitä voi olla tää kätisyys mikä eri kun mä oon tässä nurkassa? Come on! Ai. Ai nyt mä sain se konepistooli. Taisin osu päähän. Hyppäskö joku alas? Nyt on semmonen ääni kuuluu, että joku olisi pannut alas. Hyvä. Itse asiassa mä tykkään... Oi! Mä tykkään varmaan pistoolista enemmän. Enemmän kuin tästä konepistoolista. Mennäpäs sinne. Sillä saa jotenkin paremman tähtäyksen. Pakko lähteä haastamaan tätä kaveria. Oho, vaihdon asetta vahingossa. Noniin. Ferrari. Se ampuu moniin päähän just jostain täältä sivusta. Mä kuoliks se? Mihin se olis kuollut? Mitä hittoa täällä tapahtuu taas? What? Ihan varmasti oli tyyppi täällä. Mä taas kun mä näen jotain harhoja. Koen harhoja, näen harhoja. Huomaatte, kun mun tähtäys on koko ajan jalkoihin ja vatsaan korkeinta. Mä jostain syystä taas päähän saa tähtäytyy ollenkaan. En kyllä vaihda noihin aseisiin. Mä oon tottunut nyt tähän pistooliin ja rynnäkkökivääriin. Nää on hyvät. Saakeli rupee jouduttaa hartioihin, kun toi tuuletin puhaltaa koko ajan mua päin, niin... Ei! Ei! Saakeli, mä luulin, että tää kuolee tohon. Aku ei petä, sanotaan chatissakin. Pistooli. Okei. Otas pojat uusiksi tää homma. Mennätte lähteä sieltä kieltämään vaan. Tavallaan fiksu idea. Tavallaan todella fiksu idea, jätkät. What the hell? Mä otan kyllä suhun nyt etäisyyttä. Mieluusti ja kunnolla. Moi moi!
Älä tuu sieltä perästä. Noi. AK ei petä. Mutta sun... Sun tota haulikos petti, mikä hemmetin tykki siellä oli? Nyt kuulostaa siltä, että ammutaan oikeesti kovilla. Mitähän täältä löytyis? No, pyöriks mä... Mä taidan pyörii kehää nyt tässä. Hyvin pitkälti. Mä ajattelin, että täällä olisi ollut aare. Hetkone. Mitä hittoa? En mä nyt varmaan tänne halun mennä. Mä nyt tonne. Eiks toi ollut se sama mesta, mistä me jo mentiin kerran? Erona oli se, että nyt toi ovi oli vaan rikki tossa. Älä nyt jaksa. Varmaan sieltä heitettiin toinen heti perään. Onks tuo räjähde? Oli. Mä en tiedä osuks se kenenkään. Sinänsä. Toi osu päähän. Älä nyt jää herran jumala siihen. Missä on bensatankki? Mä haluun räjäyttää ton auto. Se ei ehkä taida onnistua. Oho, vipautinko? Herran jestas. No eiköhän tykittää oikein kunnolla täällä. Okei. Oota. Tosta. Kokeillaan. Ui sookeli. En tiedä räjähtikö, osuko. Sniper teksta hommissa, sanotaan chatissa. Oispa sniperi. Se kyllä kelpaas tässä tilanteessa. Taas toi kaveri pois. Se tippui ja tosiaan ylhäällä oli joku. Come on. Show yourself. Ja tää tippu. Pystykö mä meneen tohon? Hetkone. Mihin toi kaveri kat? Asuuks se sittenkin? Se mun naatti siihen. Täällä olisi ollut näitä räjähdetynnyreitä enemmänkin. Niin perhana. Mä olisin sittenkin saanut. Oho. What? Mä oletin, että tuo auto räjähtäis. Sillä ei nyt ihan hirveästi käynyt mitään sillä autolla. Teitä lähtee ajelulle sillä, mutta sekään ei toimi. Taas pikkasen ympärillä, jos olisi aaretta jossakin. Tää näyttää kyllä ihan semmoselta. Nyt on aare. No ei oo. Ei ole. Rauhassa skannaillaan. Tilanne on hyvä. Hii, tilanne on kriittinen. Ei todellakaan missään nimessä hyvä. Hei! Kaveri kuoli siihen seinään vasta. Mulla kävi sniperilli tässä joskus vähän samanlainen skenaario. Mulla oli kuvakin siitä mun Steam-profiilissa pitkä. Mä en tiedä, ei mulla varmaan enää sitä kuvaa ole, mutta se kuoli just tollaan samanlailla. Kun on flashback. Okei, tosta pääsis eteenpäin, mutta mä haluun käydä kattoo. Saisis mä ammuttua tällä tykillä. Voidaan lakissaan. Mitä pistän paskaksi toi auto? Saanko näitä laatikota hajalle tällä? Loputtomat panokset. Musta tuntuu, että mä tuun vielä käyttäen ehkä myöhemmin tässä. Hei, panoksia. Paljon mulla on pistoolissa. Ladata. Tänne tulee varmaan kohta ihan hirveä määrä tyyppejä. Ja sit olisi hyvä, jos mä olisin tuolla tykissä kiinni.
vähän tutkimusmatkailua, aarteenmetsästystä. Älä väitä nyt. Kyllä täällä pakko on olla. What? Banaane. Banaane. No kyllä nyt jos häkkiä katso, niin noin näytti ihan banaaneilta. Come on. Mulla on ehkä vähän nälkä. Banaaneja kuin laskuvarjolaukku. No ilmeisesti mä pääsisin tuolta eteenpäin ton vaijerin avulla. Mutta ei mennä siihen vielä, koska mä haluan katsoa ensin, olisiko mahdollisesti mitään kimaltavaa missään. Tää ei varmaan tohon hyppää. Ja tuo kyllä kimaltelekaan mikä. Kun tuolla päin on ollut vielä jotain muuta. Oho. Tunne ei pääse. Tuliks mä tästä? En. Siinä ei ollut mitään. Teksta näkee vihollisikin kohta banaaneena, kun liika nälkäisenä pelaa. Piece of meat. Luottavasti en. Tilanne rupeaa mennä vakavaksi siinä kohta. Ois vaikka kebappia. Maistus. Ei tuolla varmaan mitään oo. Mennään eteenpäin. Vittu, pitääkö laittaa toi tuulet ihan oikeesti kiinni? Se ottaa kyllä hartioihin tarpeeksi pitkää puhaltaa. Puhaltaa tyyliin samaan kohtaan, niin. Mut sitten mä tiedän, että mulla tulee kohta ihan sairaan kuuma. Tässä nyt pitää vihjeitä tarvita, kyllä mä tän nyt tiedän. Hetkone. Missä kohtaa se? Hei! Älä nyt, hei! Neit! Eiku oli se tossa se vaijeri? Noni. Eiku mitä? What? Pitii painaa kolmioon vai mitä mun pitää painaa tässä nyt? Ota kiinni sit. No mitä sä teet? No juu juu! Selvä. Hypätään sinne kuolemaan. Noni tässä kohtaa, okei. Pitänyt vähän peruuttaa siis äsken. Käännetäs vähän tuota... Halo? Kuuletinta. Buka Pintu! Siä Bellini, pitää se karan. Siellä anno! Che patan, Buka Pintu! Tai! Buka Pintu. It worked! There he is! Up there! Get on the gun! Oh boy. Se ei toiminut, Nate. Saaks mä... Magnumin tyyli. Potkosin se... Mä en tiedä, pääsisikö mä jotenkin sille isolle tykille. En mä nyt halus käyttää magnumin panoksia tohon. Noni. Tiedä, onks mulla mitään makkuu päästä sille isolle tykille. No näähän sen valta saman tien. Ai! Mitä? Kuka mistä? Millä? Miten? Mä painelen johonkin tänne. Karkuun vaan. Mulla olisi yksi granaatti. Banaaneja! Palaan näihin banaaneihin koko ajan. No niin, lakka nyt tuijottamasta niitä. Ne ei ole neit banaaneja. Ilmeisesti neitilläkin on nälkä, kun se kattoo niin himoiten tota. Herra jumala sentään, meinasin tippua. Pääsis mä jotenkin flänkkää näitä vai juoksis mä kohta niitten syliin? Kaboom! Stop him! Villii tähtäimistä.
Uskokaa nyt jätkät, mä en oo kuolemassa. Teistä ei voi sanoa samaa. Tuli kun tänne samalle tasolle joku. Ei näy. Joku haulikko tyyppi täällä on varmaan jossain nyt lähellä. Kuulostaa siltä, että joku ampuisi tuolta päin, mutta... Mene ja tiedä. Mihin nää nyt kaikki... Ai saakeli soikoo. Mihin nää kaikki on mennyt? Onks tuo alhaalla joku? Nyt on villi, nyt on villii menoa. Mä en oikein tiedä itekään, mitä mä oon tekemässä. Käsi ylös, ketä... Kuka yllätty tästä tiedosta? Okei, siellä isolla tykillä ei oo nyt ketään. Onks tää mun Ei! Nyt siellä sitten yhtäkkiä oli ihan saakelisti porukkaa. Moi moi! Moi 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 moi. Nyt jos sä just sinä, haulikkotyyppi, tuut sieltä, niin ammu sua revolverilla. Oh, 30 pääosumaa. Mitä siihen sanotte? Meikä onkin aika kova tyyppi. Aina vaan, että tässä vaiheessa niitä pääosumia olisi voinut olla jo kyllä paljon enemmänkin. Sinähän se melko tyhmä tyyppi oot. Se olisi ollut hyvässä suojassa siellä ison tykin takana. Nyt mä en päässyt taaskaan ampua ketään tällä isolla tykillä. Ikävää kun näinkään. Onks täällä panoksia? Hetkonen, mikä... Eiku niin, mulla on tää revolveri, vitsi. Tää onkin nyt hankala. Mulla on aika hyvät aseet, mutta... Mä saatan molemmista tuhlata panokset tosi nopeet. Pistooli nyt tuntuu tulevan panoksia aika paljonkin. Mitä? Kuka? Mistä? Missä olet? Ai jaa, se ampuu tuolla isolla tykillä, okei. Sitä mä en ehkä lähde haastamaan tästä kohtaa. Pystyis mä haastamaan sen... Mä menen täältä alhaalta.